Ja se on morjesta. Viimeksi jäätiin sen verran jännään kohtaan, jos nyt snookerissa voi jännä kohta olla uralla, niin jo 4. kierros ja nyt on Mark Williams vastassa ja edelleen paras 7. ottelu. Welcome back. Well, quite a few players have already gone home, but there's plenty left here contending this trophy. It's time for the last 16. Thank you, ladies and gentlemen. The first frame, Mark Williams to break. Vaikka me se Trumpi jo voitettiin, niin Williams on ihan äärettömän iso ennakkosuosikki. Voittamaan tämän ottelun siitä huolimatta. Se oli lähellä, mutta tuli aikamoisella munkilla sieltä. Tähän toi Alin on tuolta sitten jo auki. This is a half chance. So close, sehän but he's missed it. Mene. That'll annoy him. Mutta ei se jää pussitettavaksi, koska se oli ihan hyvä yritys. Ei ole Malis sitä yritystä tehnyt, niin Williamshan sen olisi joka tapauksessa sieltä sitten yrittänyt. Nyt jää kyllä meille sitten tossa. Mä nyt yritän sitä. Pakko se on hyökätä. Sinne menee. Jäädään ainakin pinkille, mutta jäädään kyllä myös siniselle. One. Tässä nyt ehkä olisi fiksumpaa vetää toi pinkki. Oi, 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 oi. Kun nyt. Se piti olla stoppari. Se piti olla tälle punaiselle stoppari ja sehän menee nyt todella rajusti pitkäksi. Nyt tosissaan toi punainen on auki. No ei ole enää, se vetää siihen tarkoituksella osuman. Tricky shot here. That split is not bad at all. Sinne menee ja tulee samalla pakkaan osumaan. Nyt ei jää kauhean hyvin. Musta nyt. No joo. Ei se nyt olekaan niin vaikean näköinen. This is really tricky. Todella vaikea musta. And the cue ball has finished very nicely. Eight. Siinä vähän punaisella jarruu. Näin. Ja nyt lyön suhteellisen kovaa. Koska mä haluan noustakin suhteellisen paljon. Mutta tota, 16. En mä nyt ihan loppuun tätä silti miettinyt taas. Alkuunkaan loppuun näköjään. Well, it goes. Half a chance. Impressive shot with the rest. 17. Periaatteessa ihan hyvä paikka oli, mutta kyllä jää taas vaikea. We know what a prolific long potter he is, so I'd assume he'd take this on. Ei me. Ei mene, ja sieltä muuten tulee nyt Kurt kyllä Mufflin, 17. Rumat lukemat, mä voin luvata sen. One. He's attempting to sink this into the left corner pocket. Eight.
Williamsillakin noin päälleverot ihan napsun, mutta kyllä nyt 16. Vaikeistakin paikoista pystyy siihen malliin pussittaa, että 17. Oli täysin 24. Omissa käsissä, mutta nyt ei. Touching ball. Mark Williams, 24. Nyt ei onnistunut kyllä. Ja teki kyllä todella veemäisen, koska oli touching ball. Niin mä en oikein tiedä, mitä mä tästä... Lyömän melkein mitä vaan, niin se pystyy. Pace is key. Jonkun pussittaa. Mut pystyykö tästä? Ei pysty. This is a tricky one along the cushion. Nyt jää sit jo todella vaikee. Aivan super vaikee. One. This really is tricky. Tremendous pot. Brilliant. Great. Nouseeko sinisen pisteelle? He'll be happy with that. Nousee. Seven. Tässä on vähän tämmönen, että tässä ei ole ihan kauhean simppeleitä nytte. Oikein mikään. Toi ehkä se helpoin, mutta... Kun sekään ei ole helppo. Decent position to take on a color here. Eight. Mut nyt mä pääsen täältä... Sekä mä pääsisin pinkiltä. No joo, vedetään pinkki ennemmin. Ja mennään tänne aloituspäädyn punaiselle. Saadaan pinkki omalle pisteelle. This should be pretty straightforward. Nicely positioned for the blue here. 15. Olisi toki toi pinkki helppo. Mutta mä saisin tällä myös ton sinisen omalle pisteelle, mikä saattaisi olla hyvinkin ratkaiseva tuossa jossain välissä. Nicely done. Ja nyt kun menee näin pitkälle, niin ton vasemman pussin vierestä toi punainen on täysin itsestäänselvä valinta. Just ja just ohitettiin. Ei ehkä 28. Silti ollut hyvä, että ohitettiin. He's taking it on. He's played that. Se oli todella lähellä olla menemättä. Sen takia mä yritin tuoda tänne vähän kauemmas tätä, kun se ei näyttänyt kauhean helpolta. This is really tricky. Oh, that's right. Sekin menee ihan nippanappa. Position looks very good here. Taas jäädään tällä niinku keskelle pöytää. 34. Toi ei ole helppo, mutta ei ole tääkään. No ehkä tää on helpompi. He's aiming to sink this into the right corner. Ja ei he mene. To try and tighten up his game a little. Ei Kurt mene. Maflin, ja 34. Ero ei ole kuin 35, kun pöydällä on kumminkin aika One. Paljon. 3. Kyllä nyt niin kuin, meillä on kaksi paikkaa ollut. Molemmat on ollut täysin omaa mokaa. 8.
Ja nyt kun tää menee, niin sitten on enää väri... Aha, se ei lähde edes yrittämään. Mark Williams, 8. He's looking to get the cue ball safe and tight to the cushion here. Ai ai. Yritin mustan taakse ja... Well, he's left an opportunity here. One. Nyt ei ole sitten enää epäselvyyttäkään. Nyt valitettavasti menee nyt ensimmäinen... Eight. Ensimmäinen freimi Williamsille, 11. Vaikka se olisi kyllä pitänyt mennä meille. 15. 20. 26. Well, this'll clinch the frame. 7 pisteen. Viimeinen musta sen ratkaisi, frame, mutta... Well played to set that frame. Huolimatonta, siis yksinkertaisesti vaan huolimatonta peliä. Yes, he's looking good at the moment. And we'll be pleased with that last frame. Jääkö toi suoraan pussitettavaksi? Ei jää. This is tough. Great opening red. Kyllä se sieltä auki oli. Mä en vaan luottanut siihen, että se on auki, ja sen takia me ollaan nyt täällä. Tricky pot coming up. Beautiful. Quality queuing there. Really good. Mustakin olisi hyvä saada kyllä mahdollisimman nopeasti peliin, mutta mä en tiedä, onko se nyt järkevää ottaa tästä. Joten vedetään enemmän pakilla tänne. Mieluummin pinkille, mutta tota, no, jos on tilanne se, niin siinä on kyllä sitten toi sininen varapallona, ja sinisellähän me ollaan nyt sitten. Mennään aika rajusti taas pitkäksi, joudutaan pelaamaan eri palloa, mitä mä halusin. No en mä tiedä, onko tää käynyt niin vaikea kuitenkaan sitten. Nicely on the blue. 12. Ehkä mä lähdenkin kierrättää tuolta. He'll play this with plenty of power. No, punaista saa keskelle. Molempiakin punaisia saa keskelle. He's taking this on to the right middle. Nyt se pinkki on ainakin sitten auki, mutta me ollaan niin vallissa kiinni, 18. Että mä en saa sitä stopparia, mitä mä halusin. No, se jää siitä auki kuitenkin. That's a wonderful, wonderful pot. 24. Tuodaan se takas siniselle. 25. He's aiming to sink this into the right corner.
What a top pot that was. Oh, wonderful shot. 31. Jätetään tähän se, että saadaan toi musta tuolta omalle pisteelle. Nicely onto a red. 39. 40. Tästä tulee vähän tämmönen automaattinen päälleveto nyt mustalle. Ei tarvitse tehdä mitään. Työnnetään vaan se tavallaan tuohon eteenpäin. 47. That's a good split. He's got a real chance here. Siinä otetaan nyt samalla irti. Sinne ei aivan ilmanen pallo. This is a half chance. Brilliant pot. Outstanding. They don't come much better than that. He couldn't have played that any better. 53. Ei. He's gone it off. That'll be frustrating. Wow. Kurt Mafflin, 53. Mark Williams, 4. Jos tästä nyt menee kahteen nollaan, niin oi elämää. 1. Six. Seven. Nine. Mark Williams, 9. Hyvä. Mutta. Well, I think he's going to attempt the swerve here. Osuin mustaan. Osuinko myös punaiseen? That hasn't really worked in. Out at all. Foul and a miss. Mark Williams, 7. He's attempting to swerve the cue ball here. Nyt osu pinkkiin. He'll be disappointed with that shot, I think. Foul and a miss. Mark Williams, 6. Free ball. Well, I think he's trying to swerve this. Nyt osu punaiseen. Well, he's left half a chance. He's playing for the right corner here. Eikä mene. Ja mä väitän, että mä saan tän kyllä sisälle. One. Very well played. Tämä oli oikeinkin hyvä. Seven.
jäädään vähän valliin, eikä ihan vähäkään valliin, mutta... Ei se oikeastaan haittaa. He's aiming to sink this into the right corner. He's lost position here. Mikäs se pisteero nyt olikaan? Kurt Mafflin, 11. Seuraava punainen olisi freimipallo. Important pot here. Sinne menee. Sinne menee. One. Nyt on 35 pöydällä. The long pot's on, and he's going for it. Nyt on 3-5 enää pöydällä, joten kyllä me nyt tasoitettiin tästä. Six. No se ei ollut kauhean hyvä yritys, mutta eiköhän se luovuta. Kurt Mafflin, 6. Frame conceded. Frame, Kurt Mafflin. Ja nyt tilanne on 1-1, niin on hyvä päättää tämä video tähän. Se on morjesta.